ihan hyvän näköinen peli. Joo, mikä tahansa peli, missä on söpöä aasialaistyttö, niin on hyvä peli. Eikö siis mitä? Tää vignette nyt ei oo niinku hyvä ollenkaan. Hei vittu! Saatana kirkujat. Joo, eli siis kun ruutu on punainen, niin se on huono juttu. Okei, mennään poispäin. Aa, okei. Trickerista sulla on kamerat ja kaikki. Vittu! Mistä mä otan kuvan? No niin, saatana. Kyllä tässä kämpössä pitää olla semmonen helvetin krutkeullakko, eiks niin? Mikäs toi on? Ei mikään. Kiva tietää. Ui saatana, se teamspeak. Kissa! Miks sä oot sen nurkassa? Tää ei oo kiva juttu nyt, hei. Miks ei kamera tee mitään? Ehkä tää oli skriptattu. You have been playing for a while though. Consider taking a break. Tässä on ollut yli 20 minuuttia. Mikähän tää olevina? Winners don't do drugs. Door is now unlocked. Edistystä. Hyi vittu! Ai. Se olikin vain ukkonen. Nyt toi talo katos. Me ollaan viidakossa. Mitä täällä tapahtuu? Viidakko, joka on myös hautausmaa. No voi helvetti. Tämähän paranee koko ajan. No toi ei näytä kivalta. Ehkä mun ei tarvi välittää tosta jutusta ollenkaan. Sytä kaikki kynttilät. Mutta mitä mä... Ei mulla oikeastaan mitään, millä olisi sytyttää. En tiedä, missä sinkohan mä jätän tuota aikaisemmin. Hui vittu! No toi nyt ei oo mukava otus. Huiss! Okei, mä ymmärrän. Mistä tää mä täysin jäädän vähän niinku jumiin tänne tai jotain. No, ainakin jotain uutta tapahtuu. Thanks you for purchasing a legit copy of Redout. Kiitos. Ole hyvä. Vittu, jatkoks tää tästä? Ei saatana! Kiva tietää. Ui vittu! Ne rupee kuolemaan pikkuhiljaa. Voisitko sä mennä kauemmas? Se olisi ihan kiva. Vittu, mä jäin johonkin jumiin. Ei saatana. Tää ei oo kai se paras kamerakulma. Hyi! Hitboxit, saatana. Nyt vittu. Onks tää Dark Souls? Jotenkin noi sirppimiehet muistutti mukavasti tota otusta tossa. Indonesialainen Skrilleksi. Mä en ymmärrä mistään mitään. Ai että koulu. En varmaan mene tonne. Indonesialainen ala-aste. Juu ei. Siinä ei voi käydä hyvin. Miehistytään nyt sen verran, että mennään tän käytävän päähän. Voi vittu, ei ihan sama mikä tapahtuu. Sä oot vittu selän takana. Et oo vittu selän takana. Mikä sä oot? Onko sä joku vitun iso massa? Jotain paskaa. Sä oot sika, saatana! Hui, saatana! Mene vittu! Jonnekin vittu muualle! Ei! Sä ootkin vähän nopeammin, mitä mä luulin. Vittu, sä oot ruma! Vittu, sä oot ruma! Ja oot edelleenkin ruma! Sika, jolla on vittu ihmisen naama. Mä en halua katsoa sua tän kameran läpi, mutta on pakko. Voiko sä jo kuolla? Hui vittu! Okei, tosta ei varmaan harmia. Tästä satan asiasta on. Kyllä mä sitä vielä pääsen eroon. Sillä on vaan muutama hitpointti enemmän kuin niillä perus... körmyllä. Riittääkö se mulle, että se ei vaivaa mua hetkeen aikaa? Ehkä sitä ei vaan pysty hankkeutumaan eroon. Jytky!
tiedä minne se jytky meni, mutta ei se ainakaan mua vai vaan hetken aika. Sitä voi vähän hätyttää kuviottamalla. No ei vittu. Ihan saatana sama. Mennään muualle. Antaa olla saatana sitten. Miten mä ikinä tuu kestää jotain fatal frameja, jos mä tässäkin kuumottelen näin paljon. Just tuntuu niinku, että mun pitäis kiertää kaikki huoneet taas uudestaan läpi. Missä mä en huomannu yhtään mitään. Mukamas. Vittu! Mikä sinä olet? Hui vittu! Voiko sä kuolla, please? Vittu saatana! Ei tätä vittu voi tappaa varmaan. Tää on niin nähty, saatana. Painu helvettihin siitä. Nyt onks sun pakko seurata mua, saatana, koko päivä? Ei se seuraa loputtomiin. No vittu, mehän sitten juosta. Vittu! Painu helvettiin siitä. Et sä voinut tulla tänne asti, saatana huijari. Ystävämme herra Porsas on täällä vielä. Mikäpäs voisi olla hienompaa. Bossi, no voin vittu. Onks mun pakko? Yli. Maista paska. No siis, jälleen kerran oli kyse idioottimaisen yksinkertaisesta asiasta, eli toinen sanoi vaan odottaa pidempään ennen kuin vetää toisen räpsy. Mut kun pää on niin jumis taas. Mä en katso taakseni, koska vittu sieltä tulee joku saatanan kirkuja naamalle. Ehkä ei sittenkään. Nyt tulee se kohta, no vittu kiva tietää. Vittu mä juoksen tonne saatana. Moi vittu! Tää käytävä niinku luuppaa ympäri. Ja ne ovet, mitkä falskaa ennen, niin falskaa nytkin. Mitä vittua? Mitä? Mennään pois. Vittu! Mikä sä oot? En mä arvosta tota helvetin torvisoittokuntaa, mutta voisiko se olla hetken hiljaa? Mä ens voi ottaa valokuvia, kun mä en pysty ottaa valokuvia, kun mä en pysty ottaa kameralla mitään. Voidaanko mennä helvettiin täältä? Ei tietenkään voida. Voiko sä niinku antaa mulle jotain järki puhet päähän tai jotain? No nytkö mä täältä pääsen pois? School's out. Tomb Riddler. Hehe. Hauskoja achievementteja. No ainakin me päästiin Vex täältä hyvänä aikaa. We'll be right back.
tää peli on sekasin. RIP-striimilaatu muuten.